Oppitunti 1. Yritysfuusiot. Tiesitkö, että Frito-Lay fuusioitui Pepsiin PepsiCo Incorporatediksi? Kyllä, se on yksi maailman suurimmista ruoka- ja juomayhtiöistä. On kiehtovaa, kuinka fuusiot voivat luoda niin tehokkaita kokonaisuuksia. Täysin. Ne yhdistävät resurssit ja tavoittavat laajemman yleisön. Lisäksi se mahdollistaa monipuolisen tuotevalikoiman yhden tuotemerkin alla. Se osoittaa todella, kuinka yhteistyö voi johtaa menestykseen. Ihmettelen, kuinka he hallitsevat erilaisia yrityskulttuureja. Se on hieno pointti. Kahden kulttuurin yhdistäminen voi olla melko haastavaa. Kyllä, mutta oikein tehtynä se voi johtaa uskomattomiin innovaatioihin. Rakastan Oppitunti 2. mikroaaltouunissa keitettävää Rentouttavat popcornia illat. ja teetä juomista samalla kun puhumme. Se kuulostaa täydelliseltä. Se on niin mukava tapa rentoutua. Kyllä, alamme rentoutua viikonloppuna ja nauttia toistemme seurasta. Täysin. Näissä yksinkertaisissa nautinnoissa on jotain lohdullista. Olen samaa mieltä. On mukavaa pitää tauko kiireisestä elämästämme. Lisäksi se antaa meille mahdollisuuden olla yhteydessä ja jakaa tarinoita. Täsmälleen. Odotan innolla näitä rentouttavia iltoja. Minä myös. Tehdään siitä säännöllinen perinne. Ehdottomasti. Se on täydellinen tapa päättää pitkä viikko. Oppitunti 3. Vaihtoehtojen tutkiminen. Totta. Mutta nautin eri vaihtoehtojen tutkimisesta ja hyvien tarjousten löytämisestä. Kyllä, on aina jännittävää löytää jotain uutta. Rakastan parhaiden hintojen etsimisen jännitystä. Täysin. Se tekee ostoksista palkitsevamman. Lisäksi et koskaan tiedä, mitä ainutlaatuisia esineitä saatat löytää. Täsmälleen. Joskus parhaat ostokset ovat odottamattomia. Minusta on hauska seikkailu käydä kauppaa metsästämässä. Olen samaa mieltä. Suunnitellaan pian ostospäivä. Kuulostaa mahtavalta. Odotan sitä innolla. Oppitunti 4. Matkasuunnitelmat. Tietenkin. Voitko kertoa etäisyyden ja nähtävyyksien sijainnin? Varma. Etäisyys rannalle on noin 10 mailia täältä. Se ei ole liian kaukana. Mitä nähtävyyksiä on lähellä? Matkan varrella on kaunis puisto ja hienoja ravintoloita. Kuulostaa täydelliseltä päiväretkelle. Kyllä, voimme nauttia rannasta ja tutustua alueeseen. Muista tarkistaa sää ennen lähtöä. Hyvä idea. Haluan ottaa kaiken irti ajastamme siellä. Olen innoissani seikkailustamme. Oppitunti 5. Kiinnostavia keskusteluja. Tärkeää on myös estää ikävystyminen. Olen samaa mieltä. Lisäksi on tärkeää kuunnella erilaisia näkökulmia. Kyllä, mukaansa tempaavat keskustelut voivat todella rikastaa ymmärrystämme. Täysin. Ne auttavat meitä oppimaan ja kasvamaan yksilöinä. Keskustelen mielelläni erilaisista aiheista ystävien kanssa. Minä myös.
Se pitää vuorovaikutuksestamme eloisaa ja mielenkiintoista. Tutkitaan yhdessä uusia aiheita. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Odotan sitä innolla. Minä myös. Pidetään keskustelu vireänä. Oppitunti 6. Rauhallinen aamu. Minulla oli hektinen aamu, mutta nyt asiat alkavat rauhoittua. Ai oikeesti. Mitä tapahtui, mikä teki siitä niin hektistä? Minulla oli peräkkäisiä kokouksia ja projektin määräaika hämärässä. Se kuulostaa stressaavalta. Miten onnistuit selveytymään siitä? Keskityin yhteen tehtävään kerrallaan, mikä auttoi minua pysymään järjestyksessä. Se on fiksu lähestymistapa. Mitä aiot tehdä nyt, kun tilanne on rauhallisempi? Taidan pitää pienen tauon ja nauttia kupin kahvia. Kuulostaa mahtavalta idealta. Onko sinulla suunnitelmia loppupäivälle? Vain kevyttä työtä ja ehkä kävely puistossa myöhemmin. Oppitunti 7. Laitteen perustiedot. Pidä laitteesi ladattuna, se on välttämätön yhteydenpitoon. Täysin. Onko sinulla muita ehdotuksia järjestyksen säilyttämiseksi? Kyllä, muistutusten asettaminen puhelimeen voi olla uskomattoman hyödyllistä. Se on hieno vinkki. Unohdan usein tärkeät tehtävät ilman niitä. Voit myös käyttää suunnittelijaa päivittäisten tavoitteidesi kirjaamiseen. Rakastan sitä ideaa. Tuntuu tyydyttävältä jättää asioita pois listalta. Täsmälleen. Lisäksi se pitää sinut tilillä ajastasi. Mitä erityisiä sovelluksia suosittelette tähän? Pidän Todoistin käytöstä, se on käyttäjäystävällinen ja erittäin tehokas. Oppitunti 8. Maksujen selkeys. Tietenkin hahmotellaan maksuehdot yksityiskohtaisesti molempien osapuolten selkeyden vuoksi. Se kuulostaa viisaalta. Mitä yksityiskohtia meidän pitäisi mielestäsi kattaa? Meidän on ensin sovittava summa ja maksutapa. Aivan, ja meidän pitäisi myös keskustella maksujen aikataulusta. Kyllä, selkeän määräajan asettaminen auttaa välttämään sekaannuksia. Entäpä myös peruutusehdot? Se on hyvä pointti, se lisää ylimääräisen suojakerroksen meille molemmille. Olen samaa mieltä. Avoimuus on avainasemassa kaikissa sopimuksissa. Täysin. Kun olemme laatineet tämän, voimme molemmat tarkistaa sen. Oppitunti 9. Muotivalinnat. Ehdottomasti se täydentää ihosi sävyä kauniisti. En ole kuitenkaan varma tästä tumman violetista. Miltä sinusta tuntuu? Tumman violetti voi olla upea, varsinkin oikeilla lisävarusteilla. Se on totta. Ehkä minun täytyy vain kokeilla sitä eri asujen kanssa. Täsmälleen. Joskus sen tuominen esiin vaatii vain oikean parin. Arvostan panostasi. Mistä väreistä yleensä pidät? Kalistun maanläheisiin sävyihin, ne sopivat yleensä kaikkeen. Tuossa on järkeä. Pitäisi tutkia monipuolisempia värejä. Pidetään hauskaa sen kanssa. Muoti on kokeilemista. Oppitunti 10. Perheasiat. Maryn vanhemmat ovat juuri eronneet, ja hän on hyvin järkyttynyt.
Se on kovaa. Avioero voi todella ravistaa perheen dynamiikkaa. Kyllä, hän ajattelee, että hänen koko maailmansa on kääntynyt ylösalaisin. Se on ymmärrettävää, muutos voi olla hyvin haastavaa kenelle tahansa. Yritän muistuttaa häntä siitä, että on ok olla surullinen ja hämmentynyt. Tuki on ratkaisevan tärkeää tällaisina aikoina. Hänen täytyy tuntea olevansa eristetty. Täsmälleen. Olen rohkaissut häntä puhumaan tunteistaan. Se on loistava tapa auttaa häntä käsittelemään kaikkea. Toivottavasti ajan myötä hän löytää uuden normaaliuden tunteen. Oppitunti 11. Perheyhteydet. Pitkästä aikaa. Toivon, että voimme pian tavata kaukaisia sukulaisia. Minä myös. Kaipaan muistoja, joita loimme perhejuhlissa. Ne olivat niin hauskoja aikoja, täynnä naurua ja tarinoita. Täysin. Olisi kiva kokea niitä hetkiä uudelleen. Ehkä voisimme järjestää perhejuhlia tänä kesänä. Se kuulostaa fantastiselta idealta. Voimme suunnitella aktiviteetteja. Kyllä, ja voimme jopa luoda sukupuun jaettavaksi kaikkien kanssa. Rakastan sitä. Se on loistava tapa yhdistää sukupolvia. Otetaan yhteyttä ja katsotaan, ketä kiinnostaa. Oppitunti 12. Kesätyyli. Entä sinä? Käytän mieluummin aurinkomekkoa tai paitaa kesällä. Sundresses ovat täydellisiä pysyä viileinä ja näyttää tyylikkäältä. Olen samaa mieltä. Ne ovat niin mukavia ja monipuolisia kaikkiin tilaisuuksiin. Täsmälleen. Rakastan, kuinka helppoa on pukea ne ylös tai alas. Entä jalkineet? Onko sinulla suosikkia? Käytän yleensä sandaaleja, ne sopivat täydellisesti lämpimään säähän. Tuossa on järkeä. Pidän mieluummin tennareista, ne sopivat hyvin kävelemään. Kyse on mukavuudesta kuumina kuukausina, eikö niin? Ehdottomasti. Suunnitellaan kesäasujen ostosmatka. Oppitunti 13. Ulkona syöminen. Olen ymmärtänyt, että ulkona syöminen voi olla kalliimpaa kuin aluksi luulin. Oi, ehdottomasti. Se voi todella kasvaa, jos et ole varovainen. Mikä siitä mielestäsi tekee niin kalliin? No, aterioiden ja juomien hinnat voivat olla yllättävän korkeita. Äläkä unohda tippaa, silläkin voi olla suuri merkitys. Kyllä. On tärkeää ottaa nämä lisäkustannukset huomioon suunnittelussa. Oletko löytänyt budjettiystävällisiä ruokailuvaihtoehtoja alueelta? Niitä on muutama. Jotkut ravintolat tarjoavat loistavia tarjouksia tiettyinä päivinä. Se on fiksu tapa nauttia ruokailusta ilman pankkia rikkomatta. Oppitunti 14. Varauskysely. Se on hyvä tietää. Onko minun tehtävä jotain peruuttaakseni varaukseni? Yleensä sinun tarvitsee vain tehdä peruutusilmoitus etukäteen. Näen. Liittyykö siihen jotain maksuja? Joskus niitä on, mutta se riippuu paikan käytännöstä. Muistan lukea pienellä tekstillä seuraavan kerran. Se on fiksu liike. Aina on parempi valmistautua.
Kiitos huomioista. Pidän sen mielessä tulevia varauksia tehdessäni. Ei hätää. On aina hyvä jakaa vinkkejä sujuvampaan matkaan. Arvostan apuasi. Se tekee suunnittelusta niin paljon helpompaa. Oppitunti 15. Sisäänkirjautumisprosessi. Sisäänkirjautumisen summa palautetaan myöhemmin, eikö niin? Kyllä, se on oikein. Se on vain korttisi väliaikainen pidätys. Ymmärretty. Voitko antaa vahvistuksen tälle? Täysin. Lähetän sinulle pian sähköpostin, jossa on kaikki tiedot. Kiitos. Minusta tuntuu paljon paremmalta, kun tiedän, että kaikki on hoidettu. Tietenkin. Jos sinulla on muita kysymyksiä, kerro minulle. Arvostan apuasi. Se tekee kaikesta niin paljon selkeämpää. Olen iloinen voidessani auttaa. Nauti vierailustasi saapuessasi. Odotan sitä innolla. Kiitos vielä kerran tuestanne. Oppitunti 16. Muinainen tekniikka. Voitko uskoa, että he rakensivat niin vaikuttavia rakenteita ilman nykyaikaisia työkaluja? Se on hämmästyttävää. Heidän työnsä tarkkuus on todella huomattavaa. Ihmettelen usein, kuinka he onnistuivat saavuttamaan tuollaisen tarkkuuden silloin. Heillä on täytynyt olla uskomattomia taitoja ja tekniikoita, jotka on siirretty sukupolvelta toiselle. Täysin. On kiehtovaa ajatella heidän tietoonsa. Olen samaa mieltä. Se todella saa sinut arvostamaan muinaisten sivilisaatioiden kekseliäisyyttä. Haluaisin joskus käydä joissakin noista historiallisista kohteista. Minä myös. Historian kokeminen omakohtaisesti olisi unohtumatonta. Suunnitellaan yhdessä matka tutkiaksemme joitain muinaisia ihmeitä. Oppitunti 17. Seikkailunhaluinen pelastus. Käytin tikkaita ja pelastin hänet puusta. Sen on täytynyt olla melkoinen seikkailu. Miten se tapahtui? Hän kiipesi ylös saadakseen paremman näkymän ja juuttui sinne. Voi ei. Pelkäsikö hän apua odottaessaan? Vähän, mutta hän pysyy kylmänä. Olin vain iloinen saadessani olla siellä. Hienoa, että pystyit auttamaan häntä. Tuntuiko sinua hermostuneelta? Ehdottomasti. Minun piti olla varovainen noustaessani ylös. Voin kuvitella. Mitä hän sanoi, kun sait hänet alas? Hän oli niin helpottunut ja kiitollinen. Se teki vaivannäöstä sen arvoisen. Oppitunti 18. Kuljetuskulut. Saatavilla on myös taksi- ja kyytipalveluita, mutta ne voivat olla kalliimpia. Se on totta. Joskus ne voivat todellakin kasvaa, varsinkin pidemmillä matkoilla. Täsmälleen. Harkitsen usein kustannuksia ennen kuin päätän, minkä vaihtoehdon valitsen. On järkevää punnita vaihtoehtojasi, varsinkin kun matkustat usein. Oletko koskaan joutunut käyttämään kyytipalvelua? Kyllä, käytin sitä viime viikonloppuna, ja se oli kätevä, mutta kallis. Olen huomannut, että ylihinnoittelu voi todella saada sinut epävarmaksi. Varmasti. Käytän mieluummin julkista liikennettä aina kun mahdollista säästääkseni rahaa. Se on hyvä idea. Se on usein taloudellisempaa ja voi olla varsin hauskaa.
Oppitunti 19. Äänestyspäätökset. Jäsenet äänestivät, enkä voinut valittaa siitä, koska se on demokratiaa. Se on totta. Jokaisella on oma ääninsä päätöksentekoprosessissa. Joskus kuitenkin mietin, ymmärtävätkö kaikki asiat todella. Se on pätevä pointti. Äänestäjien kouluttaminen on olennaista tietoon perustuvien päätösten kannalta. Kyllä, keskustelut voivat auttaa selventämään eri näkökulmia. Olen samaa mieltä. Sitoutuneet keskustelut voivat johtaa parempaan ymmärrykseen. On tärkeää kannustaa osallistumaan erityisesti nuorempien äänestäjien keskuudessa. Täysin. Tulevaisuus riippuu tänään tehdyistä tietoisista valinnoista. Edistetään enemmän keskustelua yhteisössämme näistä aiheista. Oppitunti 20. Mary Poppins. Oletko nähnyt elokuvan Mary Poppins? Se on niin ihana tarina. Kyllä. Rakastan kuinka hän tuo taikuutta Jane ja Michael Banksin elämään. Hänen hahmonsa on todella unohtumaton. Hän opettaa arvokkaita opetuksia. Olen samaa mieltä. Hänen tapansa olla vuorovaikutuksessa lasten kanssa on lumoavaa. Myös elokuvan musiikki ja visuaalit ovat kiehtovia, eikö niin? Täysin. Jokainen kappale lisää tarinaan iloa. Minusta on kiehtovaa, kuinka hän tasapainottaa hauskuuden tärkeiden elämän oppituntien kanssa. Kyllä. Se on täydellinen sekoitus viihdettä ja koulutusta. Mary Poppins todella osoittaa meille mielikuvituksen ja ihmetyksen tärkeyden. Oppitunti 20. Harkittuja lahjoja. Kyllä, rakastan harkittujen lahjojen saamista. Ne merkitsevät minulle aina niin paljon. Minusta tuntuu samalta. Lahjassa, jolla on merkitys, on jotain erityistä. Pidän käsin tehtyjen lahjojen antamisesta, koska ne osoittavat henkilökohtaista työtä ja huolenpitoa. Se on niin kiva kosketus. Käsin tehdyt lahjat tuntuvat intiimimmiltä ja ainutlaatuisemmilta. Täsmälleen. Se kertoo lahjan takana olevasta ajattelusta ja luovuudesta. Mikä on paras käsin tehty lahja, jonka olet koskaan antanut? Tein kerran leikekirjan ystävälleni, ja hän rakasti sitä. Kuulostaa ihanalta lahjalta. Se on jotain, jota hän voi vaalia ikuisesti. Mielestäni parhaat lahjat ovat ne, jotka kertovat tarinan tai sisältävät muistoja. Oppitunti 22. Rikkaruohot sateen jälkeen. Hyvän sateen jälkeen näyttää siltä, että rikkaruohot vain nousevat kaikkialle. Se on totta. Ne näyttävät viihtyvän kosteissa olosuhteissa. On kuin he odottaisivat sadetta liikkuakseen. Täsmälleen. Puutarhanhoito voi olla melko haastavaa näiden ärsyttävien rikkakasvien kanssa. Olen yrittänyt pitää puutarhani siistinä, mutta se on jatkuvaa taistelua. Ymmärrän. Säännöllinen huolto on avainasemassa niiden pitämisessä loitolla. Oletko löytänyt tehokkaita rikkakasvien torjuntamenetelmiä? Mulching auttaa paljon, se estää niitä saamasta tarpeeksi valoa. Se on hieno vinkki. Täytyy kokeilla tuota puutarhassani. Oppitunti 23. Sosiaaliset kysymykset. Se ei osoita, että on olemassa gettoja, joissa tuhannet nuoret asuvat ilman koulutusta. Se on karu todellisuus, jonka monet ihmiset eivät huomaa.
Kyse on siitä, kuinka tällaiset olosuhteet voivat vaikuttaa tuleviin sukupolviin. Täysin. Koulutus on ratkaisevan tärkeää köyhyyden kierteen katkaisemiseksi. Meidän on löydettävä tapoja lisätä tietoisuutta näistä asioista. Kyllä, tarinoiden ja kokemusten jakaminen voi edistää muutosta. On tärkeää puolustaa niitä, joilla ei ole ääntä. Yhdessä voimme auttaa luomaan mahdollisuuksia muille. Mietitään tapoja tukea koulutusaloitteita yhteisössämme. Oppitunti 24. Sisäpuutarhanhoito. Olen harkinnut sisätilojen yrttitarhan perustamista. Oletko koskaan kokeillut sitä? Kyllä, minulla on. Omien yrttien kasvattaminen on palkitseva kokemus. Se kuulostaa fantastiselta. Mitä yrttejä olet kasvattanut? Aloitin basilikasta, mintusta ja rosmariinista. Niitä on melko helppo hallita. Rakastan niitä valintoja. Tuoreet yrtit todella parantavat ruoanlaittoa. Täsmälleen. Lisäksi niiden pitäminen kotona on niin kätevää. Kokeilen ehdottomasti. Onko vinkkejä aloittelijoille? Varmista, että ne saavat tarpeeksi auringonvaloa ja kastele niitä säännöllisesti. Hieno neuvo. En malta odottaa, että pääsen aloittamaan pienen puutarhaprojektini. Oppitunti 25. Jälkiruokasuositukset. Sinun täytyy kokeilla perinteistä jälkiruokaa, sen vuoksi on kuoltava. Todella. Mikä tekee siitä niin erityisen? Makujen ja tekstuurien yhdistelmä on yksinkertaisesti jumalallinen. Se kuulostaa houkuttelevalta. Rakastan kokeilla uusia jälkiruokia. Et tule katumaan sitä, se on paikallinen suosikki syystä. Olen innoissani maistelemaan sitä. Mistä löydän sen? Keskustassa on viehättävä pieni kahvila, joka palvelee parasta versiota. Mennään sinne yhdessä. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan. Siitä tulee herkullinen retki. Odotan sitä innolla. Oppitunti 26. Aamulenkki. Oletko menossa aamulenkille? Kyllä, minulla on. Kuulin, että se on loistava tapa aloittaa päivä. Se todella on. Lenkkeily auttaa puhdistamaan mieltäsi ja lisää energiaasi. Olen samaa mieltä. Lisäksi se on loistava tapa nauttia raikkaasta ilmasta. Täsmälleen. Onko sinulla suosikkireittiä, jota haluat kulkea? Juoksen yleensä puiston läpi, maisemat ovat niin kohottavia. Se kuulostaa ihanalta. Pidän parempana lenkkeilyä joen varrella, se on hyvin rauhallista. Voin kuvitella. Kuunteletko musiikkia lenkkeillessäsi? Joskus, mutta nautin myös vain kuuntelemisesta ympärilläni. Oppitunti 27. Viikonloppusuunnitelmat. Minä myös. Mukavaa päivää siihen asti. Sinä myös. Odotan innolla lauantain suunnitelmiamme. Täysin. Päivän pitäisi olla hauska ja täynnä toimintaa. En malta odottaa, että pääsen kiinni ja nauttia hyvästä ruoasta yhdessä. Kyllä, ja ehkä voimme tutustua siihen uuteen kahvilaan, josta kuulin. Se kuulostaa täydelliseltä. Olen halunnut kokeilla heidän leivonnaisiaan. Hieno idea. Otetaan paljon kuvia.
Ehdottomasti. Olisi kiva saada muistoja päivästämme. Olen innoissani. Nähdään sitten. Oppitunti 28. Keskity edistymiseen. Ehdottomasti on tärkeää keskittyä edistymiseen, ei täydellisyyteen. Olen täysin samaa mieltä. On helppo tarttua siihen, että haluaa kaiken olevan täydellistä. Kyllä, ja se voi usein johtaa turhautumiseen ja loppuun palamiseen. Täsmälleen. Pienten saavutusten juhliminen pitää meidät motivoituneena. Oikein. Jokainen askel eteenpäin on syy olla ylpeä. Kyse on matkasta, ei vain lopputuloksesta. Se on viisas näkemys. Se tekee prosessista miellyttävämmän. Kyllä, ja se auttaa meitä oppimaan ja kasvamaan matkan varrella. Muistutetaan toisiamme tämän ajattelutavan säilyttämisestä työskennellessämme tavoitteidemme eteen. Oppitunti 29. Sukupuuttoon kuolleet lajit. Muutamassa 100 vuodessa monet eläinlajit olivat kuolleet sukupuuttoon. On hämmästyttävää, kuinka suuri vaikutus ihmisillä on ollut ympäristöön. Esimerkiksi esihistorialliset ihmiset saavuttivat pisteen, jossa tietyt eläimet katosivat. Se on totta. Liikametsästyksellä ja elinympäristöjen tuhoamisella oli valtava rooli. Kyllä, ja se on muistutus suojelutoimien tärkeydestä nykyään. En voisi olla enempää samaa mieltä. Meidän on suojeltava sitä, mikä on jäljellä. Täysin. Jokaisella lajilla on tärkeä rooli ekosysteemissämme. On tärkeää lisätä tietoisuutta näistä asioista tuleville sukupolville. Yhdessä voimme saada aikaan muutoksen puolustamalla villieläinten suojelua. Oppitunti 30. Lemmikkieläinten käyttäytyminen. Mutta kun laitan hänet sen päälle, hänen häntänsä nykii. Se on mielenkiintoista. Mitä se tarkoittaa, kun hänen häntänsä nykii? Se osoittaa yleensä, että hän on huolissaan tai järkyttynyt jostain. Köhä. Miten lohdutat häntä, kun niin tapahtuu? Yritän rauhoittaa häntä lempeällä silityksellä ja rauhoittavilla sanoilla. Tuossa on järkeä. Eläimet voivat olla herkkiä ympäristölleen. Täsmälleen. Haluan hänen tuntevan olonsa turvalliseksi ja rakastetuksi aina. Hienoa, että olet niin tarkkaavainen hänen tarpeineen. Kiitos. Uskon luovani hänelle välittävän ympäristön. Oppitunti 31. Ostosloidet. Oi kiva. Mistä löysit ne? Löysin ne lähistöltä paikallisesta tavaratalosta. Se on mahtavaa. On aina hienoa löytää hyviä tarjouksia lähellä kotia. Kyllä, ja heillä on mukava valikoima trendikkäitä asuja. Rakastan soppailua sellaisissa paikoissa, et koskaan tiedä mitä löydät. Täsmälleen. Se on kuin pieni aarteenetsintä joka kerta. Käytkö siellä yleensä ostamassa tiettyjä tuotteita vai vain selaamassa? Lähinnä selaamaan, mutta usein lähdenkin odottamattomien löytöjen kera. Se kuulostaa hauskalta. Käydään joskus yhdessä ostoksilla. Oppitunti 32. Arkivaatteet. Etsin jotain, jota voin käyttää joka päivä. Oletko käynyt jossain tietyssä vapaa-ajan vaateliikkeessä? Kyllä, olen tutkinut muutamia paikallisia putiikkeja,
joissa on upeat valikoimat. Se on hyvä idea. Rakastan pienyritysten tukemista. Minä myös. Heillä on usein ainutlaatuisia esineitä, joita et löydä muualta. Täsmälleen. Lisäksi laatu on yleensä paljon parempi. Mitä tyylejä harkitset jokapäiväisissä asuissasi? Pidän mieluummin mukavista, mutta tyylikkäistä kappaleista, joita voin yhdistellä ja yhdistellä. Se on fiksua. Monipuolisuus on avainasemassa vaatekaappia rakennettaessa. Oppitunti 33. Sosiaalisen median etiketti. Meidän tulee käyttää sosiaalista mediaa vastuullisesti ja kohdella muita kunnioittavasti. Samaa mieltä. On tärkeää muistaa, että ruudun takana on oikeita ihmisiä. Kyllä, ystävällisyys auttaa pitkälle positiivisen verkkoyhteisön luomisessa. Ehdottomasti. Yksinkertainen kohteliaisuus voi piristää jonkun päivää. Totta. Meidän pitäisi myös miettiä kahdesti ennen kuin julkaisemme mitään negatiivista. Täysin. Rakentava kritiikki on parempi kuin suoranainen negatiivisuus. Otetaan esimerkkiä ja edistetään positiivisuutta vuorovaikutuksessamme. Rakastan sitä ideaa. Yhdessä voimme tehdä sosiaalisesta mediasta mukavamman paikan. Kyllä, kannustetaan ystäviämme liittymään tähän ponnisteluihin. Oppitunti 34. Näkymän nauttiminen. Ole vain läsnä tuossa henkeä salpaavassa näkymässä. Se on upea idea. On hienoa ottaa hetki ja imeä se kaikki. Täysin. Luonnolla on tapa maadoittaa meidät ja tuoda rauhaa. Kyllä, ja on tärkeää arvostaa ympärillämme olevaa kauneutta. Tehdään tavaksi löytää nämä hetket missä tahansa. Olen samaa mieltä. Kyse on mindfulnessista ja hetkessä olemisesta. Täsmälleen. Näistä kokemuksista tulee usein rakkaimpia muistojamme. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan uusiin paikkoihin ja nauttimaan näkymistä yhdessä. Minä myös. Se on seikkailu, jonka muistamme aina. Oppitunti 35. Mount Everest. Tietenkin Mount Everest on Nepalin ja Kiinan Tiibetin rajalla. Se on oikein. Se tunnetaan maailman korkeimpana vuorena, eikö niin? Kyllä, se saavuttaa hämmästyttävän korkeuden, yli 29 000 jalkaa. On uskomatonta, kuinka monet kiipeilijät yrittävät päästä sen huipulle joka vuosi. Täysin. Se on haastava suoritus, joka vaatii valtavasti valmistautumista. Voin vain kuvitella henkeä salpaavat näkymät ylhäältä. Niiden täytyy olla aivan upeita, toisin kuin mikään muu. Haluaisin nähdä sen näkymän jonain päivänä, vaikka se olisi kaukaa. Sama täällä. On unelma kokea tällainen luonnon kauneus henkilökohtaisesti.